Hyvää iltapäivää kaikille kuulijoille. Tervetuloa minunkin puolestani taas tänne Tech Daysiin ja kuuntelemaan noita asioita, uudistuksia tuon DPM eli tuon System Center Data Protection Manager 2012 osalta. Meinaa mennä versiokin sekaisin. Eli mun nimi on Heikki Vergius ja tosiaan tuosta DPM:stä haluaisin teille nyt sitten seuraavan tunnin aikana muutaman asian kertoa, eli minkälaisia uudistuksia, virityksiä ja muita asioita sinne on käytännössä tehty tähän uuteen versioon. Eli asioita, mitä sitten tämän session aikana tullaan käymään läpi, niin jollain tasolla vähän DPM-arkkitehtuuria ja siihen liittyviä asioita. Enemmälti sitten jutellaan noista uusista toiminnoista, uusista asioista, parannuksista, mitä sinne on tehty. Jutellaan myöskin sitten pikkusen tuosta käyttöönotosta kautta, tuosta migraatiosta, mahdollisesti noista aikaisemmista versioista, jos sellaisia teillä on käytössä. Ihan nopea tämmöinen pieni galluppi. Kuinka monen ympäristössä tällä hetkellä DPM:ää käytetään? Ehkä noin arviolta kolmannes. Kuinka moni on harkitsemassa DPM:n käyttöönottoa? Jokunen. Selvä. Hyvä. Eli en tiedä, moniko teistä oli tuossa äskeisessä aikaisemmassa sessiossa, jossa katsottiin noita systeemisetteet-tuotteita ja niiden uusia versioita vähän yleisellä tasolla. Ylipäätänsä, mutta siellä muun muassa mainostin ja mainitsin, että tämä DPM kaiken kaikkiaan Data Protection Manager tuotteena on oikeasti erittäin hyvä, lyhyesti sanottuna. Ja se oli sitä jo noissa aikaisemmissa versioissa, erityisesti tuo 2010 on ollut erittäin loistava tuote siinä saumaan, mitä sillä nyt tehdään. Ja niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin nyt sitten tämä 2012 on entistä parempi. Eli siellä on tiettyjä näitä asioita, jotka ehkä hiukan kiusasi siellä 2010, niin parannettu, tiettyjä rajoituksia poistettu ja niin edelleen. Ei voida valitettavasti sinänsä sanoa, että tämä 2012 versio olisi ikään kuin kokonaan uusi tuote, tai että siellä olisi tehty mitään ihan niin radikaaleja muutoksia kuin tietyissä noissa muissa tuotteissa. Mutta osittain johtuu siitä, että siellä ei välttämättä ollut enää ihan niin paljon parannettavaa nyt sitten tässä kohtaa. Mutta niin kuin sanottu, erinäköisiä asioita, erinäköisiä parannuksia siellä kyllä on kovasti tehty. Hyvä. Mut jos jutellaan tuosta arkkitehtuurista, niin kuin sanottu lyhyesti, kiinnostaneet ja erityisesti tietysti niitä teistä, jotka ei ole hirveästi tutustunut tuohon DPM, Data Protection Manageriin. Eli se on tosiaan enterprise-tason backup-järjestelmä, agenttipohjainen, eli meillä on DPM-serveri, ja sitten näihin varmistettaviin järjestelmiin me asennetaan noita agentteja, jotka hoitaa sen varsinaisen backupin oton sieltä kyseisestä lähdejärjestelmästä. Perustuu osaltaan sitten ja käyttää hyväkseen noita tiettyjä käyttöjärjestelmätasolla olevia palveluita, mitkä siellä alla on, mukaan lukien tuo Volume Shadow Copy-palvelu. Eli tämä DPM on siinä mielessä hirveän fiksu, että mitä tahansa me backupataan, niin se ottaa sen kokonaisdatamassan siitä backupin vain ainoastaan kerran. Ja sitten sen jälkeen loputtomasti eteenpäin, niin se ottaa backupia ainoastaan muutoksista. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että sitten jossain kohtaa, kun meidän pitäisi näitä palautuksia lähteä tekemään, että meidän pitäisi ensin palauttaa se koko setti, joka on otettu joskus, ja sitten tavallaan kaikki nämä inkrementaalit sen jälkeen, vaan se DPM-palvelinpää osaa itse hoitaa ja yhdistellä tavallaan näitä datasettejä. Mä valkkaan sieltä, että minkä taso se backupin mä haluan ottaa tai palauttaa, ja mitä mä haluan sieltä palauttaa, niin se systeemi hoitaa loput. Ja edelleenkään se ei siitä piuhan yli sitten siinä kohtaa siirrä kuin vain ja ainoastaan sen tarpeellisen datan. Eli pohjautuu tosiaan noihin agentteihin, jotka siellä backupattujen systeemien päässä hoitaa tämän homman sekä sen backupin ottamisen että sen palautuksen, juttelee sitten edelleen sinne palvelin päähän.
siirtää se dataa sinne tarpeen mukaan. Ja tuossa on myöskin yksi hirveän mukava puoli se, että se agentti on käytännössä aina sama. Eli riippumatta siitä, mikä on tavallaan se kohde, palvelimen työkuorma, että onko se Exchange-palvelin tai SQL-serveri vai pelkkä tiedostopalvelin vai pyörittääkö SharePointia tai jotain muuta, niin mä aina asennan sinne sen täsmälleen saman agentin. Mun ei tarvii huolehtia siitä, että hyvä, mitä lisäkilkkeitä mun täytyy sinne asennella, vaan kaikki menee sillä samalla agentilla ja se osaa sitten tunnistaa sen, että mitä sieltä löytyy sillä kyseiseltä palvelimelta ja toimia sitten sen mukaan, tarjota niitä kyseisiä vaihtoehtoja backupattavaksi, mitä siellä järjestelmässä on. Muita noita yleisiä asioita tuon DPM:n osalta, eli minkälaisia varmistusskenaarioita siinä nyt sitten käytetään, eli puhutaan noista erityyppisistä systeemeistä, eli perussysteemi, mitä tuo DPM käyttää, on disk-to-disk, eli lähdejärjestelmän levyltä varmistetaan dataa, ja se varmistetaan siellä DPM-palvelimessa tai sen takana olevalle levypinnalle, paikalliselle levypinnalle, mitä sieltä löytyy. Joko suoraan siinä DPM-palvelimessa olevia fyysiä levyjä, tai sitten, jos siellä on joku levyjärjestelmä takana, iskasia, sania, niin edelleen, niin myöskin näitä voidaan hyödyntää. Voidaan viedä se sitten myöskin hiukan pidemmälle, eli disk-to-tape, eli jos halutaan käyttää nauhoja myöskin tämmöiseen tavallaan pitkäaikaiseen varmistukseen, pitkäaikaiseen säilymiseen mahdollisesti, ja viedä niitä sitten johonkin toiseen lokaatioon, se onnistuu myöskin. Ja tuossa kuviossa myöskin tämä DPM:n yksi hyvä puoli on se, että tuon nauhalle kopioinnin, niin se tekee siitä kopiosta oletuksena, jonka se on jo ottanut kertaalleen sinne DPM:ään sinne levylle. Eli kun nämä nauhavarmistukset tyypillisesti kestää sinänsä huomattavasti pitempään, eli toi nauhahan on hitaampi mediana tyypillisesti kuin levyjen käyttö, niin voidaan näitä nauhabackuppeja ajaa näille nauhoille myöskin vaikka esimerkiksi päiväsaikaan tai semmoiseen aikaan, kun ne järjestelmät on normaalissa käytössä. Eli se ei häiritse sitten siinä kohtaa niitä enää millään tavalla. Hoitaa kaiken siellä DPM:n päässä. Voidaan tehdä myöskin suoraan disk-to-tape-backuppeja. Eli nämä on tyypillisesti enemmän tämmöisiä kertaluonteisia, arkistointiluonteisia asioita. Ei yleensä käytä suoraan tuossa normaalissa backup-kierrossa, vaikka sekin olisi sinänsä tietysti mahdollista. Ja sitten löytyy vielä noita muita vaihtoehtoja, eli disk-to-disk-to-disk esimerkiksi useammalla eri tavalla. Eli yksi tämmöinen hirveän suosittu tapa on se, että me lähdetään ketjuttamaan näitä DPM-palvelimia. Mulla on primääri DPM-palvelin, joka backuppaa niistä lähdejärjestelmistä sen datan, ja ne agentit niissä lähdejärjestelmissä on yhteydessä siihen. Ja sitten meillä on ketjutettu sekundäärinen DPM-palvelin, joka backuppaa sitä dataa edelleen siitä ensimmäisestä DPM-serveristä, vaikka sitten taas sen kokonaan eri lokaatioon. Ja osaa sitten myöskin sen tehdä varsin fiksusti, eli siirtää myöskin siellä käytännössä niin ainoastaan ne muuttuneet osat ja muuttuneet bitit siitä datasta, mitä siellä kulloinkin on tullut. Toisaalta sitten edelleen, niin esimerkiksi semmoisessa tapauksessa, että jos se primääri DPM-palvelimelta hajoaa, niin me voidaan tehdä suoraan kyllä myöskin esimerkiksi palautuksia sieltä sekundääriseltä niille varsinaisille lähdeservereille. Eli se on ihan suoraan mahdollista myöskin tuommoisessa katastrofitilanteessa. Ja sitten löytyy vielä yksi, ehkä sinänsä hiukan harvemmin käytetty, mutta mahdollinen, eli disk-to-disk-to-cloud. Eli meillä on se DPM siellä ympäristössä, se backuppaa näitä lähdejärjestelmiä, kerää sen datan omalle levypinnalleen, ja sitten edelleen taas erinäköisten haluttujen määritysten mukaan niin tekee siitä tämmöisiä sekundäärisiä backuppeja pilveen johonkin tietovarastoon, joka on sitten jossakin käytännössä vuokrataan palveluna noilta kolmansilta osapuolilta. Tai vaihtoehtoisesti on periaatteessa mahdollista rakentaa se myöskin itse.
Mutta ihan käytännössä se malli, mitä toi DPM sinänsä mahdollistaa. Ja yksi hyvä puoli taas siinä on se, että se haluttu malli tai mallit, nyt voidaan käyttää useita rinnakkain, niin voidaan valita per työkuorma. Eli mun ei tarvii käsitellä sitä dataa yhtenä ainoana massana, vaan mun sanoo, että hyvä tämän osan, sanotaan vaikka SQL:stä nämä tietokannat, mä haluan backupata tällä tavalla ja näin usein, nämä tietyt asiat mä haluan backupata tällöin ja tällöin ja käyttää tätä ja tätä mekanismia ja niin edelleen. Eli hyvin joustava systeemi kaikin puolin. Ja sitten vielä yhtenä tuollaisena yleisenä asiana, mitä siellä voidaan varmistaa, minkälaisia asioita backupata muun muassa. No tietysti ihan perusasiat, eli osaa tehdä totta kai tiedostason backupeja halutuista asioista, tyypillisesti esimerkiksi tiedostopalvelimista ja vastaavista. Tuntee kuitenkin sitten noin Microsoftin eri application-palvelut, Exchangein, SQLn, SharePointin, niin edelleen. Ja osaa ottaa myöskin niiden asioista backupit hyvinkin hallitulla tavalla. Eli osaa jutella näiden kyseisten sovellusten kanssa, varmistaa, että siinä vaiheessa, kun se data backupataan, on konsistenttia ja toimivaa. Ja osaa myöskin kohtuullisen etevästi tuollaisissa palautustilanteissa jutella niiden kanssa. Pystytään tekemään tämmöisiä niin sanottuja brick level palautuksia. Eli palauttamaan soveltuvin osin, esimerkiksi SharePointin osalta, niin myöskin pienempiä palasia kuin niitä kokonaisia sisältötietokantoja tai vastaavia. Ihan suoraan ilman mitään kummempia kommervenkkejä. Sitten tukee tietysti myöskin esimerkiksi Hyper-V:tä ja siellä pyöriviä virtuaalikoneita, joita pystytään backuppaamaan joko kokonaisina klöntteinä tai sitten halutulta osin, mitä siellä sitten pyörii käy ja mitä dataa siellä varsinaisesti onkaan. Ja kykenee myöskin sitten tekemään palautuksen niiden osalta jopa taas sen tuolla brick level tasolla, eli palauttamaan tämmöisiä pienempiä osasia kuin sen kokonaisen virtuaalikoneen sinne Hyper-V-ympäristöön. Sen lisäksi löytyy tuki tuollaiselle bare metal backup tyyppiselle ratkaisulle, eli puhutaan myöskin tämmöisestä disaster recovery backupeista, eli voidaan ottaa kokonaista palvelimesta tavallaan täydellinen kopio kaikkinensa siltä varalta, että jos se tyypillisessä rautapalvelimissa, niin se alusta hajoaa, se rauta hajoaa, niin hyvä, mä hommaan uuden raudan, voin sinne tehdä palautuksen tuommoisesta bare metal backupista, ja siellä tulee käytännössä kaikki, mukaan lukien käyttöjärjestelmä, sen asetukset, mitä siihen kuuluu, mahdolliset sovellukset, mitä siellä on data soveltuvin osin ja niin edelleen. Ja myöskin varsin liukkaasti, eli mahdollistaa kohtuullisen nopeat palautukset myöskin tuommoisissa tapauksissa. Niin kuin sanottu, niin tyypillisesti käytetään noiden rautapalveluiden osalta, tämä ei tosin ole rajoitettu niihin, ja siinä on se hyvä puoli, että johtuen siitä, miten toi tehdään, tuolla se backupin ottaminen, miten se palautetaan, niin se raudan ei tarvitse olla identtistä. Eli siinä backupin palautuksen yhteydessä, niin se ikään kuin sovitetaan siihen kyseiseen rautaan, säädetään, määritellään asiat ja niin edelleen. Et joustavuutta löytyy silläkin puolella. Ja sitten vielä yksi toinen työkuorma, jota nyt ehkä hiukan vähemmän yleisesti tällä hetkellä käytetään, mutta jolle ihan selkeä tietty tarve sinänsä on erinäköisissä ympäristöissä, ja jonka käyttö myöskin esimerkiksi DPM-yhteydessä on lisääntymässä aika vauhdikkaasti, eli ne työasemat. Eli mä pystyn keskitytysti määrittelemään haluttuja tämmöisiä työasemakokonaisuuksia, että hyvä, mä haluan näistä ottaa backupin, voi kertoa, että mitä mä haluan sieltä backupata, mitkä osat, mitkä asiat, mitkä tiedostot, mitkä hakemistot, niin edespäin. Voi määritellä erinäköisiä muita asioita ja kriteereitä, kuten esimerkiksi maksimimäärää sille datalle, mitä yhdeltä koneelta suostaan backuppaamaan ja niin edelleen. Sekä haluttaessa sitten esimerkiksi sallia se, että nämä loppukäyttäjät, eli tavallaan ne koneiden omistajat, jotka niitä koneita käyttää, niin voivat halutessaan tehdä ja pystyvät tekemään sitten itse palautuksia ilman, että niillä täytyy olla pääsyä sinne varsinaiseen DPM-järjestelmään.
ja myöskin on sinänsä ihan näppärä ominaisuus. Ja toi työasemien backuppaaminen se toimii hyvin pitkälti samalla tavalla, se on tiettyjä eroja näihin palvelujen backuppeihin verrattuna, mutta niin sanottu toimii siinä mielessä mielenkiintoisella tavalla, että oikeasti taas siirtää sieltä työasemasta ainoastaan nämä varsinaiset muuttuneet bitit. Toisaalta se backup sen aikataulutuksen mukaan otetaan aina ensin siellä kyseessä klienttikoneessa paikallisesti. Ja sen jälkeen sitä lähdetään letkuttamaan sitten sinne DPN-palvelimelle, kun yhteys sinne on olemassa. Eli meillä ei varsinaisesti jää backupit ottamatta, vaikka se kone ei olisi yhteydessä sinne DPN-palvelimeen silloin, kun backup on määrätty pyörähtämään läpi. Se otetaan kuitenkin tosi siihen paikalliselle levylle, ja sitten kun yhteys seuraavan kerran syntyy, niin sitten sitä lähdetään letkuttamaan sinne DPM:ään päin. Eli toimii varsin hyvin myöskin tämmöisten liikkuvien koneiden, läppärikoneiden kanssa, jotka on milloin missäkin päin maailmaa, ja toisaalta jotka on sitten milloin sattuu yhteydessä sinne varsinaiseen työpaikan verkkoon. Joo, eli kysymys kuuluu, että miten siellä on hanskattu tämä, että jos nämä liikkuvat koneet, työasemakoneet, sitten kun ne ottaa yhteyttä sinne työpaikan verkkoon tavalla tai toisella, niin monestihan se yhteys on hidas. Ja siellä on, miten sanoisi, tämmöiset automaattirajoittimet, eli se agentti tuommoisessa tapauksessa niin käyttää ainoastaan tavallaan vapaana olevaa kaistaa. Eli jos siellä sitten käyttäjä tekee jotain muuta, synkronoi sähköpostia tai siirtää jotain työtiedostoja tai jotain vastaavaa, niin tämä backupin siirto ei häiritse niitä, vaan ne on tavallaan etusijalla. Ja sitten siirretään sitä backup-dataa ainoastaan semmoisissa kohdissa, kun siellä käyttämätöntä kaistaa löytyy. Se osaa myöskin, jos sitten käy niin, että sitä kaikkea ei saada siirrettyä kerralla, käyttäjä katkaisee yhteyden, ja sitten jossain vaiheessa niin avaa sen uudestaan, niin se osaa käytännössä jatkaa siitä, että mihin se jäi. Eli siinä mielessä myöskin toi puoli on otettu varsin hyvin huomioon. Exchangein osalta se ottaa backupit kantatasolla. Me pystytään palauttamaan kyllä esimerkiksi yksittäinen postilaatikko tai periaatteessa jopa pienempiäkin osia, mutta sitä ei kyetä tekemään pelkästään sitä palautusta tuon DPM:n kautta, vaan siinä joudutaan käyttämään sitten näitä Exchange-työkaluja apuna, että siinä on hiukan useampi steppi, ainakin tällä hetkellä. Että se toimii Exchangein osalta hiukan toisin kuin esimerkiksi SharePointissa. SharePointissa myöskin niin se ottaa backupeja nimenomaan niistä sisältökannoista, mutta se kykenee palauttamaan suoraan ilman, että mä itse teen mitään ylimääräisiä kommervenkkejä, jopa esimerkiksi yksittäisiä tiedostoja takaisin sinne tuotantojärjestelmään. Tosin tämä toimii tuollaisenaan niin ainoastaan SharePoint 2010 kanssa. 2007 se täytyy edelleen tehdä tiettyjä kommervenkkejä, sinne tarvitaan se niin sanottu recovery farmi erikseen. Hyvä. Jos jutellaan noista uusista ominaisuuksista pikkusen, eli minkälaisia asioita sinne nyt tehtiin tässä versio-uudistuksessa. Niin kuin mä sanoin, niin monet näistä ei välttämättä ole sinänsä ihan hirveän mullistavia, mutta johtuu paljon siitä, että mitään tämmöisiä isoja parannuksia tai muutoksia sinne ei tällä hetkellä oikeastaan kaivattukaan. Mutta tosiaan toi, että hallintamielessä näiden DPN-palveluiden hallinta tuon hallintakonsolin hallintakäyttöliittymän kautta aikaisemmassa versiossa se oli rajoittunut sillä tavalla, että mä tarvitsin tavallaan oman konsolinsa, erillisen konsolin kullekin näistä DPN-palvelimista, joilla mä sitä hallintaa sitten tein. Nyt voidaan siihen yhteen konsoliin, tähän uudistettuun konsoliin
kautta hallintovälineeseen, niin yhdistää useita DPN-palvelimia, joita meillä siellä ympäristössä mahdollisesti on, ja hallita niitä tavallaan tämmöistä yhdestä isommasta kokonaisnäkymästä. Tietysti kutakin hallitaan ja kullekin määritellään asiat edelleen yksilöllisesti, mutta helpottaa ylipäätään tuon hallinnan tekemistä. Erityisesti silloin, jos me käytetään tätä ketjutettua mallia, että mulla on useampia DPN-palvelimia siellä ympäristössä ylipäätänsä, ja erityisesti sitten, jos ne on ketjutettu, että meillä on sekundäärinen ja primääri DPN-palvelin peräkkäin. Ne helpottaa mukavasti tuon hallinnan tekemistä. Toki tiettyjä muitakin hallintauudistuksia siellä on tehty, sanottu muun muassa pistoshallinta käyttöliittymä kokonaan uusiksi, katsotaan sitä kohta, ja myöskin tuonne PowerShell-hallinnan puolelle, mikä sinänsä siellä on ollut jo aikaisemmin olemassa, niin on tuotu tiettyjä uusia ominaisuuksia. Sitten yhtenä uudistuksena myöskin liittyy tuohon, että jos meillä on siellä ympäristössä useampia näitä DPM-palvelimia, niin kukin niistä edelleen, niin kuin aikaisemminkin, käyttää siellä takanaan SQL-kantaa, johon ne tallentaa tiettyä informaatiota siitä omasta toiminnastaan, omasta konfiguraatiostaan, mitä backupataan, mistä backupataan, milloin backupataan, ja myöskin tietoa siitä, että mitä on backupattu, mistä ja milloin, ja niin edelleen. Eli SQL-kanta siellä takana toimii tietovarastona tuommoiselle informaatiolle. Aikaisemmin tosiaan 2010, jos meillä oli useampi DPN-palvelin, niin mä en voinut näiden usean DPN-palvelimien SQL-tietokantaa pistää tai sijoittaa samaan SQL-instanssiin. Samaan palvelimeen joo, mutta mun piti sitten asentaa sinne useampia SQL-instansseja ja pyörittää siellä niitä useampia. Nyt tämä on sinänsä mahdollistettu tuossa uudessa versiossa, ja sitä kautta se tietysti vähentää tarvetta näille erillisille SQL-servereille ylipäätänsä, niitä ei tarvita niin paljon, tai erillisille SQL-instansseille, ja toisaalta tietysti tehostaa resurssien käyttöä ylipäätänsä. Toki siellä on edelleen nämä vanhat vaihtoehdot olemassa tuon SQL-osalta, eli se voi olla paikallinen siinä DPN-palvelimessa, eli siellä DPN-palvelimessa itsessään pyörii oma paikallinen SQL-moottori, jota se käyttää, jolloin se on tietysti eri SQL-moottori kaikille niin DPN-palvelimille, tai sitten voidaan käyttää erillistä SQL-lää, että meillä on SQL-serveri tai servereitä jossain, joissa myöskin tuon DPM-tietokannat pyörii. Eli että siinä paikallisessa DPN-palvelimessa ei sitten ole tuommoista omaa SQL-moottoria laisinkaan. Muita uudistuksia. Toi sertifikaattipohjainen autentikointi. Eli oletuksena aikaisemmin ja yhä edelleen tässä 2012, niin lähdetään siitä, että periaatteessa suurin osa näistä suojattavista järjestelmistä, käytännössä koneista, oli sitten klienttikoneita tai servereitä, joista tuolla DPM:llä backupia otetaan, niin on joko siinä samassa domain-ympäristössä, samassa AD-metsässä, tai sitten jossain semmoisessa toisessa AD-metsässä, joihin tästä DPM-sisältävästä AD-metsästä on metsien välinen luottosuhde. Koska oletuksena, kun se agentti autentikoi sen palvelimen kanssa ja päinvastoin, eli kumpi tahansa voi periaatteessa aloittaa sen liikennöinnin halutessaan, niin siellä tehdään oletuksena aina Kerberos-autentikointi, eli molemminpuolinen autentikointi. Mutta paitsi, että se palvelinpuoli varmistuu siitä, että se klienttipää, se agenttipää on se, joka se sanoo olevansa, niin myöskin se agenttipää varmistuu siitä, että se palvelinpää on se, joka se väittää olevansa. Aikaisemminkin 2010 voitiin liittää tuon DPM-suojauksen ja backupien piiriin näitä ei-luotettuja koneita, eli koneita, jotka ei kuulu domeiniin ollenkaan, kuulu workgroupiin, tai vastaavasti sitten semmoisia koneita, jotka kuuluu kyllä domeiniin, mutta johonkin semmoiseen domeiniin, johon ei luotettu tuollaisella transitiivisella luottosuhteella. Eli domeinien välinen luottosuhdehan ei riitä, koska Kerberos-autentikointia ei voida sen yli tehdä. Ja tämä oli tuettu kyllä, mutta se oli hiukkasen hankalaa, koska silloin meidän piti kullekin tämmöiselle yksittäiselle erilliselle koneelle, johon ei suoraan luotettu,
niin määritellä paikallinen käyttäjätunnus, rakentaa se sinne, kertoo siellä päässä sille agentille, että tämä on se, mitä nyt tässä käytetään, ja sitten vastaavasti kunkin yksittäisen koneen osalta, kun se liitettiin sinne DPM-järjestelmään siellä palvelin päässä, niin kertoa se kyseinen käyttäjätunnus ja sillä oleva salasana, jolloin voitte kuvitella, että jos näitä oli yhtään enempää, niin siinä oli melkoinen hallinnoiminen näiden kanssa. Nyt toi voidaan hoitaa noilla sertifikaateilla, eli mankeloidaan sertifikaatit halutusta PK-ympäristöstä halutulta CA:lta noille koneille sekä sinne palvelinpäähän että niille kyseisille ei-luotetuille klienteille. Ja kunhan molemmat osapuolet luottaa siihen kyseiseen Certificate Authorityin, siihen CA:han tai siihen PK-ympäristöön, niin voidaan käyttää ne sertifikaatteja siihen autentikointiin. Eli tämmöinen kertaluonteinen operaatio ja toisaalta ei vaadi sitten joka koneen osalta tätä säätämistä ensin siellä koneessa ja sitten toisaalta siellä DPM-palvelimen päässä. Ja helpottaa ylipäätään määrittelyä, sitä jatko-ylläpitoa, mitä siellä täytyy tehdä, ja tietysti parantaa tietoturvaa, koska tämä käyttäjätunnus, salasana, yhdistelmä esimerkiksi, sellaisenaan ei ole välttämättä yhtä turvallinen kuin noiden sertifikaattien käyttö tähän autentikointiin. Muuta vielä. No tosiaan tuo yksittäisten objektien palautus SharePointin osalta. Niin kuten sanoin äsken vastauksena tuon yhteen kysymykseen SharePointin osalta, mitä siellä tavallaan nähdään ihan suoraan backup-vaiheessa, on ne yksittäiset tietokannat, ne yksittäiset sisältökannat sen sisällön osalta. Et ne on ikään kuin pienimpiä yksiköitä, joita voidaan sellaisenaan tuon DPM:n kanssa backupata. 2010 jo oli mahdollista, taas kunhan se SharePoint oli 2010, tehdä tavallaan tämmöinen suora palautus. Et se DPM:n pääsee siellä hallintavälineissä, kun mä lähdin palautusta tekemään, pääsin kaivautumaan kyllä, että hyvä tästä ja tästä SharePoint Farmista, tämän web applicationin alta, tämä ja tämä site collection, siellä on tämmöinen ja tämmöinen saitti, jolla on mahdollisesti tämmöinen ja tämmöinen alisaitti, siellä on tämmöinen lista tai kirjasto, jossa on tämmöinen ja tämmöinen kansio, jossa on sitten joku yksittäinen objekti. Siis mikä tahansa noista tasoista voitiin valita aina sinne yksittäiseen objektiin asti. Mutta sen palauttamisen osalta niin se mahdollisesti kesti kohtuullisen pitkään, riippuen siitä sen kyseisen tietokannan koosta, missä tämä kyseinen objekti sijaitsi. Koska tuo DPM joutui ensin palauttamaan koko sen tietokannan, se ei pystynyt tavallaan suoraan käsittelemään sitä ikään kuin offlineina, vaan se piti palauttaa ensin kokonaan, tosin se palautettiin siihen viereen tai väliaikaisen sijaintiin, ei sen tuotannossa olevan tietokantakopion päälle. Ja sitten kun se oli palautettu sinne SQL, niin sitten taas se DPM hyödynsi näitä SharePointin ominaisuuksia, työkaluja siihen, että se lähti sieltä kaivamaan yksittäistä asiaa, yksittäistä objektia esille, eksporttasi sen sieltä ulos ja sitten importtasi sen sinne tuotantopuolelle. Mutta niin kuin mä sanoin, isoilla tietokantakoolla, niin tämä operaatio, vaikka se oli sinänsä periaatteessa helppo tehdä, sanoi, että mitä mä haluan palauttaa, eikä mun tarvinnut huolehtia siitä sen kummemmin tai sen enempää, niin siinä oli kuitenkin se ongelma, että se otti aikaa. Nyt tuossa 2012 niin tätä on parannettu tavallaan sillä tavalla, että kun se data on kuitenkin olemassa, joskin hieman ei ehkä ihan perinteisessä muodossa siellä DPM-palvelimen levypinnalla, niin se luo ikään kuin tämmöisen väliaikaisen näkymän siihen kyseiseen dataan, liittää sen kannan tai kantakopion sieltä ikään kuin suoraan väliaikaisesti sen SQL-serverin käyttöön, niin sitten käyttää näitä kyseisiä työkaluja, jolloin sieltä ongitaan suoraan sieltä backup-datasta se kyseinen tai ne kyseiset objektit, jolloin, niin kuin sanottu, suurellakin kantakoolla, eli vaikka se olisi mallia 100 tai 200 gigaa, esimerkiksi SharePointin kanta, niin palautus on sen yksittäisen pienen objektin osalta menee käytännössä sekunneissa. Sen ei tarvitse ensin letkuttaa koko sitä kantaa sinne tuotantojärjestelmään ylimääräisessä kopioksi ja vasta sitten lähteä kaivamaan niitä asioita sieltä esille.
Eli huomattava parannus myöskin noitten osalta. Muita asioita vielä, mitä siellä käytännössä tehtiin, niin parannettiin tosiaan noiden nauhojen käyttöä ja tavallaan nauhojen täyttöastetta. Eli 2010 kyllä jo me voitiin pistää päälle sieltä tämä niin sanottu data co-location, joka mahdollisti sen, että eri protection groupit, kun niistä otettiin näitä nauha-backuppeja edelleen, eli esimerkiksi disk-to-disk-to-tape, tyyppisiä backuppeja, niin saatettiin useamman tuollaisen protection groupin osalta sitä dataa kyllä sijoittaa niille samoille nauhoille. Mutta se tuki tälle oli jossain määrin rajoitettua, eli siellä oli kaksi tämmöistä erillistä parametria tai raja-arvoa, jotka rajoitti sitä ajallisesti, eli mikä on tavallaan näiden eri backuppien, mitä siellä otetaan, eliniän ero esimerkiksi, ja sitten mikä on se ero niiden ottoajassa. Ja nämä kyseiset ajat oli jossain määrin kireitä. Kyllä niitä voitiin säätää. Se oli hiukkasen hankalaa, ne oli rekisteriparametreja suoraan, eli ei löytynyt mistään käyttöliittymän puolelta. Ja säätäminen niiden osalta oli hiukan tämmöistä yrityserehdysperiaatteella tehtävää, ja missään tapauksessa niin ne säätövarat ei ollut hirveän isoja. Eli nyt tuolla 2012, niin siellä on tämmöinen uusi asia, uusi termi, kuin Protection Group Setti. Eli edelleen idea on se, että kyllä mä luon näitä Protection Groupeja vanhaan tapaan, eli Protection Groupin idea on se, että siihen yhteen Protection Groupiin mä tyypillisesti niputan samankaltaista lähdedataa tai samanlaisista järjestelmistä peräisin olevaa lähdedataa, esimerkiksi SQL-servereistä tai Exchangeista tai SharePointista, mutta en yleensä hirveästi niputa näitä kaikkia samaan. Ja sitten nimenomaan tämmöisestä samanlaista lähteestä sellaista dataa, jolla on samat tarpeet sen backuppaamisen osalta. Eli kuinka usein, kuinka pitkään niitä backuppeja halutaan säilyttää ja ottaa. Eli protection groupit ja niiden idea on sinänsä edelleen ennallaan, mutta näistä protection groupeista voidaan nyt luoda tämmöisiä isompia kokonaisuuksia, eli protection group settejä, joiden avulla mä voin sitten paremmin määritellä sitä, mitä näille nauhoille tavallaan menee. Eli sanoo, että tämmöisen protection group setin sisällä olevien protection groupien tuottamaa dataa tai niiltä lähteiltä backupattua dataa voidaan sijoittaa sitten samoille nauhoille. Ja se on myöskin huomattavasti helpompaa ja toisaalta enemmän säätövaraa tehdä tuo kyseinen määrittely. Ja tämä on suuri parannus siinä mielessä, että tätä nykyään varsinkin noilla järeimmillä nauha järjestelmillä, mitä ne sitten onkaan, niin ne yksittäiset nauhathan on sinänsä kohtuullisen isoja. Me puhutaan mahdollisesti teratavuista per nauha. Ja nauhat ei ole ihan hirveän edullisia välttämättä. Mutta sitten kun johtuen tuosta ajattelutavasta, mikä tuossa DPM:ssä on, niin nämä protection groupit sinänsä voi olla kohtuullisen pieniä, tai yksi protection groupi sisältää kohtuullisen vähän dataa, jolloin meillä sitten helposti saattoi syntyä tilanne tuon 2010 kanssa, että yhdelle aina tämmöiselle vaikkapa teratavun nauhalle, niin sinne tuupattiin 20 gigaa kamaa. Sen jälkeen systeemi ilmoitti, että hyvä, tämä on valmis offlineen, eikä suostunut ottamaan tuolla seuraavaa settiä sille samalle nauhalle, vaan otti sen sitten aina eri nauhalle. Ja noita avulla pystytään tosiaan tehostamaan niiden nauhojen täyttöastetta, vähentämään tarvetta näille erillisille yksittäisille nauhoille, ja sitä kautta tietysti sitten saamaan myöskin esimerkiksi kustannussäästöjä. Sitten vielä, minkä näköisiä parannuksia sinne on tehty muita, niin tuonne virtualisointipuolelle on tehty koko joukko asioita vähän eri tavoin. Eli vaikkakin jo toi DPM 2010 tuki virtualisointia useammallakin eri tavalla, eli toisaalta saatettiin pyörittää sitä DPM-virtuaalipalvelimessa
esimerkiksi hyperveen päällä ihan hyvin, ja toisaalta tuettiin myöskin sitä, että se osasi ottaa backuppeja ja tehdä myöskin palautuksia, tarvittaessa tämmöisiä brick level palautuksia noihin hyperveen päällä pyöriviin virtuaalikoneisiin. Mitä siellä ei kyetty tekemään, niin tavallaan yhdistämään näitä kahta. Eli jos meillä pyöri TPM 2010-serveri virtualisoituna, esimerkiksi hyperveen päällä, niin se kykeni niistä kyllä ottaa backupeja, mutta se ei kyennyt palauttamaan yksittäisiä objekteja näiden yksittäisten virtuaalikoneiden sisään, mikä oli tietynlainen tämmöinen rajoittava tekijä. Et sitten piti aina miettiä, että miten niiden virtuaalikoneiden osalta me tehdään se palautus, jos siellä tarvittiin jotain pienempiä osia. Käytännössä meidän piti palauttaa se virtuaalikone johonkin toiseen sijaintipaikkaan, väliaikaisesti käynnistää se, ottaa asiat sieltä ulos ja viedä ne sitten manuaalisesti sinne tuotannossa olevan virtuaalikoneen sisälle. Mutta nyt 2012 niin tuetaan täysin myöskin sitä yhdistelmää, että meillä on virtuaalinen DPM-palvelin, ja että se kykenee tekemään myöskin sitä brickwell-palautusta tai yksittäisten objektin palautusta noiden hyper-V-koneiden sisälle. Jopa siinä samassa virtuaalisointiympäristössä, jos tarvetta on. Ja sitten ennen kuin kukaan kysyy, vastaus siihen kysymykseen, että tukeeko DPM 2012 esimerkiksi ESX:ien backuppaamista samalla tasolla tai samalla tavalla, vastaus on ei edelleenkään. Kyllä, mä pystyn ottamaan backuppeja totta kai ESX:n päällä pyörivistä virtuaalipalvelimista, mutta se vaatii sen, että silloin näihin virtuaalipalvelimiin, sinne virtuaalipalvelimen sisälle asennetaan se agentti, jolloin se näkee sen suoraan tietysti yksittäisenä koneena. Hyper-V-ympäristössä niin riittää, että siinä Hyper-V-hostissa pyörii se agentti. Mun ei tarvii tavallaan lisätä sitä jokaiseen yksittäiseen virtuaalikoneeseen tai virtuaaliserveriin, joka sen päällä pyörii. Kykenee juttelemaan siitä läpi sitten suoraan. Näkee myöskin ne yksittäiset koneet ja niiden sisällä olevat yksittäiset objektit. Hyvä. Muita asioita, niin noin hallintaoikeudet. Taas sen 2010 se oli jossain määrin haastavaa jakaa noita hallintaoikeuksia, eli siellä ei ollut hirveästi erinäköisiä vaihtoehtoja siihen, että mihin kaikkiin asioihin pääsi kiinni siellä DPM:ssä, jos pääsi ollenkaan, ja mitä siellä sitten käytännössä saattoi tehdä. Nyt tuossa 2012, niin sinne on rakennettu kokonaan tämmöinen uusi hallintaoikeusmalli, roolipohjainen, niin kuin tuosta nähdään. Eli siellä on noita eri rooleja, joita voidaan jakaa sitten yksittäisille käyttäjille tai käyttäjäryhmille tuon DPM puitteissa niin kaikkiaan 8 kappaletta. Ja sitten kullakin roolilla on hiukan erilaiset mahdollisuudet, hiukan erilaiset oikeudet siihen DPM-järjestelmään. Et kuka voi määrittää, että nyt otetaan esimerkiksi tämmöinen ylimääräinen backup, kuka voi palauttaa asioita, kuka voi tehdä sitä, kuka voi tehdä tätä. Eli kun tuosta matriisista nähdään, niin näiden roolien osalta siellä on sitten hyvinkin paljon eroavaisuuksia noissa varsinaisissa oikeuksissa. Ja tietysti kaikki oikeudet on ainoastaan sille DPM-admin-tasolla, niin kuin aikaisemminkin. Tuossa myöskin niin on mielenkiintoista se, että niin kuin tuosta matriisista käy ilmi, että se ei mene suoraan sillä tavalla, mitä tavallaan vahvempi rooli, niin sillä olisi kaikki sen edellisen roolin oikeudet, vaan näillä on myöskin oikeasti sitten muunlaisia eroja noiden eri roolien välillä. Toki edelleen siellä on sitten mahdollisuus tehdä näitä tiettyjä muita asioita, määritellä esimerkiksi palautusten osalta, niin kuin oli aikaisemminkin. Puhuin jo siitä, että esimerkiksi työaseman backupien osalta niin voitiin haluttaessa sallia esimerkiksi se, että tämän tietyn työaseman käyttäjä pystyi autonomisesti itsekseen sanomaan, että siitä omasta backupatusta datastaan se pystyy palauttamaan ne tietyt asiat. Voitiin haluttaessa sallia se myöskin tiettyjen muiden systeemien osalta, esimerkiksi tiedostopalvelinten osalta.
että loppukäyttäjä, jolla ei sinänsä ole mitään admin oikeuksia sinne verkkoon eikä sinne tiedostopalvelimelle, mutta jos sillä oli siihen tiettyyn tiedostosisältöön, mitä siellä esimerkiksi levyjaossa löytyi, niin haluttaessa voitiin antaa näille kyseisille käyttäjille mahdollisuus siihen, että jos ne esimerkiksi erehdyksessä poistaa sieltä jotain sieltä tiedostojaosta, niin ne kykenevät myöskin sitten ihan sieltä omalta klientiltaan käsin käyttäen noita normaaleja työkaluja, eli ihan esimerkiksi Exploria, ja sanomaan, että hyvä, tämä on se, minkä mä nyt haluan palauttaa, ja sitten se DPM siellä taustalla teki sen palautuksen. Ja sitten vielä yhtenä asiana, joka aikaisemminkin oli mahdollista ja on edelleen, niin tuo sama voitiin määritellä myöskin SQL-servereiden osalta. Eli hyvin useinhan meillä on ympäristössä esimerkiksi SQL-adminit, jotka vastaavat niistä SQL-servereistä erikseen. Ja jos sitten tämmöinen SQL-admin haluaa taas sen itsekseen tehdä palautuksen jollekin esimerkiksi tämmöiselle backupetulle tietokannalle, niin sekin voidaan mahdollistaa erikseen. Et nämä ei sinänsä vaikuta suoranaisesti siihen, että noin on edelleen erillisiä ominaisuuksia, jotka voidaan enabloida tarpeen mukaan, mutta nämä kyseiset roolit ja niiden oikeudet liittyvät sitten nimenomaan siihen, että mitä asioita voidaan tehdä ikään kuin siellä DPM:n päässä ja toisaalta määrittää siellä DPM:n päässä. Vielä muita asioita, mitä siellä on tehty, mitä sieltä löytyy, niin on tosiaan tuo uusittu käyttöliittymä kautta hallintokonsoli. Tuon DPM:n osalta hyvinkin erinäköinen kuin aikaisemmin. Ja myöskin tässä nyt sitten noiden muiden uusien System Center-tuotteiden tapaan on pyritty enemmän tai vähemmän tämmöiseen yhteneväiseen ulkoasuun ja yhteneväiseen käytettävyyteen. Eli Microsoftin nykymuodin mukaan siellä on tuo niin sanottu Ribbon käyttöliittymä, mutta muutenkin sitten toi asioiden sommittelu ja noiden eri toimenpiteiden tekeminen ja näkeminen sekä nuo näkymät, niin noudattaa aika pitkälti yhtenäistä kaavaa näiden muiden System Center-tuotteiden kanssa. Ja tämä on siinä mielessä tietysti mukavaa, että niin kuin tuossa aikaisemmassa esityksessä mahdollisesti kuulitte, niin nythän tämä System Center-tuoteperhe ja ennen kaikkea se lisensointi muuttuu aika radikaalisti. Eli sieltä ei lisensoida enää niitä yksittäisiä tuotteita, että mä haluan SCOMin tai mä haluan tuon SCCM tai että mä haluan DPM, vaan me lisensoidaan sitä System Center-tuoteperhettä, jolloin tyypillisesti me halutaan ottaa niistä useampia kerrallaan käyttöön, käyttää rinnakkain. Niin nyt kun niissä on enemmän tai vähemmän yhtenäinen toi hallintakäyttöliittymä ja ne näyttää enemmän samanlaisilta, niin se käyttö näiden eri tuotteiden osalta on tietysti helpompaa. Sitten vielä muita uudistuksia, ehkä tämmöisiä hiukan pienempiä, mutta kuitenkin. Nyt tuossa 2012 siellä tehdään myöskin tuommoinen levyblokki tai klusteri, millä nimellä sitä halutaankaan kutsua, varausyksikötason deduplikointi. Eli aikaisemmin niin siellä ei ollut sinänsä tuossa DPM:ssä ja sen puitteissa varsinaista deduplikointia laisinkaan. Tietysti se kulutti sinänsä aika maltillisesti yleensä sitä levytilaa, koska siellä DPM-palvelimen päässä siellä levyllä säilyttiin sitä koko datamassaa ainoastaan kerran, ja sitten niitä eri settejä, niitä inkrementaaleja, eli mitä on muuttunut aina sen edellisen backupin oton jälkeen. Mutta nyt tuossa 2012 niin siellä tehdään sitten tämän lisäksi blokkitasolla, ei tiedostotasolla, vaan nimenomaan blokkitasolla toi deduplikointi, eli samansisältöiset blokit säilytään sinne ainoastaan kerran. Tietysti tästä on erityistä iloa vain ainoastaan silloin, jos meillä ei ole siellä alla esimerkiksi levyjärjestelmää, joka ton tekee, mutta varsinkin esimerkiksi pienemmissä organisaatioissa niin tuon DPM-alla tämmöistä välttämättä ei ole, jolloin saadaan se hoidettua kyllä sitten totakin kautta. Ja tavallaan sen tarvittavan levypinnan määrä siellä DPM-päässä vähenee. Edelleen muita asioita, uudistuksia, mitä sinne tehtiin, niin aikaisempaa huomattavasti parempi integrointi noihin muihin System Center-tuotteisiin. Tämähän oli ylipäätään yksi tavoite Microsoftilla, kun System Center-tuoteperhettä lähdettiin uusimaan kokonaisuutena, eikä
vanhaan tuttuun tapaan yksittäisinä tuotteina. Eli toi DPM integroituu aikaisempaa huomattavasti paremmin esimerkiksi kommin kanssa. Tämä on kaksisuuntaisesti. Eli tuossa kommiahan me käytetään tietysti valvontaan, jolla on käyttö aikaisemminkin. Aikaisemmin se oikeastaan oli enemmän yksisuuntaista, että hyvä, me saatoin skommilla valvoa sitä DPM, ja sitten skommin päässä nähtiin näitä kyseisiä asioita, hälytyksiä, varoituksia, mitä sieltä tuli näistä yksittäisistä DPM-palvelimista. Nyt nämä samat asiat, jotka se skommi kerää ja joista se generoi esimerkiksi hälytyksiä ja muita, niin saadaan näkyviin myöskin suoraan siellä DPM-päässä, sen DPM-hallintakonsolin kautta, vaikka ne tavallaan tulee sieltä skommilta. Edelleen myöskin se hallintakonsoli sitten mahdollistaa näiden ryhmittelyn halutulla tavalla, että jos mä katson esimerkiksi ihan tiettyjä spesifisiä DPM-servereitä ja niihin liittyviä asioita, niin se automaattisesti filtteröi sitten myöskin nämä kyseiset asiat, alertit ja muut, niin sen saman DPM-palvelisetin perusteella. Integroituu myöskin aikaisempaa paremmin noihin tiettyihin muihin tuotteisiin, VMM esimerkiksi. Eli kun tuon VMM kautta hallitaan noita virtuaalisointialustoja enemmän tai vähemmän, niin voidaan haluttaessa täällä osittain sitä kautta tehdä myöskin näitä määrityksiä näiden backupien ja vastaavien suhteen. Ja sitten integroituu myöskin entistä paremmin tuon Service Managerin uuden version kanssa. Eli siellä se on sinänsä ehkä hiukan vähäisempää, miten se siellä näkyy. Mutta esimerkiksi niiltä osin, että tuollaisen Service Manager-infrastruktuurin ja sen palvelinympäristön sekä sen takana olevan tietokannan tai tietokantojen backuppaaminen ja palautus on huomattavasti jouhevampaa. Siinä tehtiin koko joukko vielä muitakin asioita, eli ihan lyhykäisesti muun muassa sinne on lisätty tämmöinen yleinen application-tason tuki. Eli aikaisemminhan se DPM-osas tavallaan application-tasolla ottaa backupin ainoastaan semmoisista applicationeista, semmoisista sovelluspalveluista ja niiden datasta, jotka se agentti oikeasti tunsi. Oli rajoituttu siihen, että ne on käytännössä Exchange, SharePoint, SQL ja sitten periaatteessa toi Hyper-V. Joskin totta kai pystyttiin ottamaan, ellei pystytään ottamaan tiedostotason backupeja, mutta se ei ole ihan sama asia. Koska käytännössä aina tämmöisten uusien sovellusten osalta, mitä siinä lisätään, sen periaatteessa vaatii muutoksia sinne agenttiin. Ja sen, että se agentti osaa jutella niiden kanssa, niin nyt tuohon 2012 ja sen tuonne rakenteisiin tehtiin itse asiassa tämä asia hieman toisin päin. Eli sinne lisättiin tämmöinen yleinen tuki, mitä nämä sovellukset voisitte hyödyntää. Kyllä se vaatii sen, että siihen sovellukseen tavallaan kirjoitetaan se osuus, että se osaa jutella sen DPM-agentin kanssa. Mutta tämä voidaan kuitenkin tehdä, siinä itse asiassa useampi tapa se tehdä. Mahdollista on sitten jatkossa paitsi näiden erinäköisten tulevien Microsoftin sovellusten osalta ehkä tämmöisen helpomman integroinnin tuohon DPM:ään sillä sovellustasolla, myöskin vastaavasti totta kai kolmansien osapuolten sovellusten osalta ihan sama. Eli Microsoftin ei tarvitse tavallaan tehdä sitä tukea itse joka ainoalle erilliselle sovellukselle tai sovelluspalvelulle, mitä halutaan tukea, vaan sovellusvalmistaja voi sitten itse tehdä tämän kyseisen asian. Mutta tosiaan tuon tyyppisiä uudistuksia asioita tuonne uuteen versioon lisältiin. Mä sanoin hyvin lyhyesti, puhutaan muutama sana tuosta käyttöönotosta. Sinänsä nuo perusvaatimukset, esimerkiksi palvelimen tai sen softan osalta, mitä siellä alla tarvitaan, ei ole muuttunut hirveästi. Eli tietysti tuossa on minimit ja sitten nämä perussuositukset, mutta esimerkiksi tuon raudan osalta, niin tämä on myöskin pitkälti riippuvainen siitä, että mikä on se kokonaiskuorma sillä kyseisellä DPM-palvelimella. Eli kuinka paljon
noita, kuinka paljon dataa sillä kaiken kaikkiaan backupataan kaikki yhteensä, ja kuinka usein tavallaan sitä backupataan ja kuinka pitkään se säilytetään, eli mikä on se kokonaismäärä näitä eri settejä, joita siellä pitää käsitellä. Joo. Eli kysymys kuuluu, että onko tuosta integraatiosta, mistä Config Managerin kanssa, integraatiota tavallaan niin pitkälle, että esimerkiksi työaseman hajotessa, jos siitä otetaan backuppeja tuolla DPM:llä, että näitä voitaisiin sitten palauttaa enemmän automatisoidusti tai keskitysti sen SCCM kanssa, niin varsinaisesti ei. Koska noiden työasemien osalta, työasemista me ei koskaan tehdä, koska DPM ei mahdollista sitä tämmöistä bare metal backupia. Sitä ei voida tehdä työasemista. Koska ideahan on se, että jos työasema hajoaa, sitten siinä kohtaa käytännössä me asennetaan uusi työasema sen normaalin asennussysteemin kautta, ja sitten se data viime kädessä tulee tuolta DPM:stä. Eli tämä on sitten pari vaihtoehtoa, jos me halutaan sitä automatisoida, eli kyllä, mä voin sen periaatteessa tehdä esimerkiksi nyt tässä uudessa versiossa sen orchestratorin avulla ja kautta, ja rakentaa sinne taakse tavallaan tämmöistä toiminnallisuutta, tai sitten voidaan määritellä, sillä kyseisellä loppukäyttäjällä itsellään on tavallaan halutessaan oikeus palauttaa se tietty data sinne kyseiseen koneeseen. Mutta ihan suoraa integrointia noiden osalta siellä ei ole. Noiden vaatimusten osalta edelleen, niin kuin sanottu, tuossa on nuo perusvaatimukset. Sitten siitä tarvitaan se SQL. Voidaan käyttää joko sitä, joka tulee nyt sitten tuon System Center-paketin mukana tavallaan, tai käyttää erillistä SQL-serveriä edelleen, jos halutaan. Käytännössä sen kyseisen SQL-serverin, pitäisi olla 2008 tai 2008R2 ja 64-bittinen. Että esimerkiksi DPM 2012 niin tällä hetkellä ei vielä ainakaan tue Denalia, vaikka se nyt meni RTM:ään, eli tämä uusi versio tuosta SQL-serveristä. Muita asioita tuohon käyttöönottoon tai migraatioon liittyen. Niin jos meillä on aikaisempi versio, niin suora päivitys on mahdollista. 2010 voidaan päivittää suoraan 2012, jos siihen on haluja tai tarvetta. Toinen vaihtoehto on tietysti rakentaa tämä uusi ympäristö siihen rinnalle sitten tehdä sitä migraatiota pikkuhiljaa. Eli lähteä ottamaan backupia tällä uudella, säilyttää se vanha niin kauan kuin siellä jotain säilyttävää. Säilytettävää backup-kamaa on, ja sitten jossain vaiheessa se poistaa. Kannattaa kuitenkin huomata se, että tuohon DPM 2010, jos sitä lähdetään migroimaan tuohon 2012 tekemään esimerkiksi suoraa päivitystä, niin siellä olisi hyvä olla asennettuna mielellään nämä uusimmat päivitykset, mitä siihen 2010 on tullut. Se ei ole kaikkien päivitysten osalta ihan välttämätöntä, mutta ainakin tällä hetkellä tuossa RC-versiossa, niin siellä on tiettyjä asioita, jotka sitten tietyissä tapauksissa aiheuttaa ongelmia, jos niitä päivityksiä siellä ei ole. Ja sitten myöskin, jos me ollaan testailtu 2012 versiota, nyt meillä on ollut se aiempi beta, tai meillä on tämä Release Candidate-versio, niin nämä voidaan edelleen sitten päivittää tuohon lopulliseen versioon, tuohon RTM-versioon siinä kohtaa, kun se tulee. Päivitysoperaatio kaikissa noissa tapauksissa, niin se päivittää ensin ne bitit, eli ne varsinaiset binäärit, mitä siellä on. Ja sitten päivittää myöskin sen DPM-tietokannan skemaan, koska sinne tuli jonkun verran laajennuksia, ja sen takia sitä skemaa joudutaan jossain määrin laajentamaan, että nämä tietyt uudet asiat kyetään tallentamaan sinne DPM:n tietokantaan. Ja sitten vielä tietysti se, että kun tuon uuden version mukaan tulee uudemmat versiot näistä agenteista, nekin täytyy sitten päivittää, mutta se voidaan tehdä käytännössä sitten siellä DPM:n sisältä joko
yksi agentti kerrallaan tai ryhmissä. Eli valita aina kulloinkin haluttu sanoa, että päivitä, jolloin se agentti sieltä etänä päivittää itse itsensä siihen uudempaan versioon. Eli ei tyypillisesti aiheuta hirveän isoja ongelmia. Ja sitten vielä semmoinen asia tuon suhteen, että jos jostain syystä, niin toi migraatio esimerkiksi tuossa 2010 ei ihan täysin puikkoihin mene. Tietysti tämä on hyvin harvinainen tilanne, niin kuin aina, että ongelmia syntyisi. Niin siellä on myöskin tuki sille, että sille voidaan tehdä rollbacki. Eli palata takaisin sille 2010 tasolle tämmöisessä ongelmatilanteessa. Hyvä. Siinä enimmäkseen ne, mitä mulla oli tässä kohtaa kerrottavana ton DPM:n ja siihen liittyvien uudistusten osalta. Eli vielä hiukan lisätietolinkkejä. Tosiaan toi Release Candidate on ladattavissa tuolta Microsoftin sivuilta, se on useammastakin paikasta. Ja toisaalta myöskin sitten valmista dokumentaatiota jo tuon 2012 osalta niin löytyy aika hyvin tuolta Technetin puolelta, sieltä Technet Librarysta, jos sitä haluaa lähteä lueskelemaan. Tässä kohtaa meillä olisi aikaa parille kysymykselle. Tuleeko jotain asioita mieleen? Joo. Haloja kuuluu. Eli semmoinen skenaario, että jos olisi niitä sekundaarisia DPM-palvelimia jonkin verran, esimerkiksi tuollaisissa paikalliskonttoreissa hitaiden yhteyksien takana, joo, niin onko olemassa mitään tyyliä, template-tyyppistä, että voi monistaa niitä asetuksia, että ne samat asetukset saataisiin kaikille sekundaarisille servereille, ettei niitä tarvitsisi käsin määritellä, jos niitä on esimerkiksi kymmeniä niitä sekundaarisia palvelimia. Ja toinen juttu sitten, että onko sieltä primääripalvelimelta mahdollista hallita näitä agenttia asetuksia, eli sekundaaristen niin kuin sen hierarkian yli, että samat asetukset saataisiin tietylle ryhmälle, tietyn tyyppisille työasemille tai servereille, niin saataisiin ryhmiteltyä niin kuin siellä primääri keskitetystä hallinnasta. Hyvä. Tämä on taas vähän tämmöinen kyllä ja ei tyyppinen kysymys. Eli otas nyt, siis jos meillä on useita noita DPM-palvelimia ja me ketjutetaan niitä, siis DPM-palvelimen pystyykseen tai siihen asennukseen, se voidaan skriptata ja se voidaan automatisoida. Mutta sitten näiden asetusten osalta, niin kyllä mä voin senkin periaatteessa skriptata, mutta ongelma siinä on se, että käytännössä jos mulla on N-kappaletta niitä DPM-iä, jotka sitten toimii kuka minkäkin asian tai datan osalta primäärinä ja kuka minkäkin datan tai asian tai palvelun osalta sekundäärisenä jollekin toiselle DPM-palvelimelle, niin käytännössähän niiden asetukset sinänsä ei ole yhteneväiset. Eli mun täytyy joka tapauksessa tehdä sitten asioita pikkusen eri tavalla niissä. Mutta voidaan automatisoida, jos halutaan. Käytännössä tarkoittaa sitä, että me käytetään PowerShellia, koska kaikki, mitä voidaan tehdä sen konsolin kautta sekä hyvin paljon enemmän, niin kyetään tekemään ja hallinnoimaan myöskin PowerShellilla. Siihen toiseen asiaan, pystytäänkö näitä agenttiasetuksia määrittelemään millä tavalla etänä, niin siis periaatteessa agentilla itsellään on äärimmäisen vähän varsinaisia asetuksia ikään kuin paikallisesti. Ylipäätänsä se, että mitä me halutaan, että se agentti tekee, mitä se backuppaa, milloin se backuppaa ja niin edespäin, niin niitä hallitaan joka tapauksessa keskitysti. Mutta ensisijaisesti täytyy muistaa taas tässä primääri-sekundäärisysteemissä se, että se on se primääri, joka juttelee niiden työasemissa tai palvelimissa olevien agenttien kanssa. Ja sitten sekundäärinen juttelee vain ja ainoastaan sen primääripalvelimen kanssa ensisijaisesti. Tuleeko muita kysymyksiä tässä kohtaa? Joo. Eli kysymys kuuluu, että miten palvelinten system statein backuppaaminen tai Active Directoryn, Active Directoryhan noilla domain controllereilla kuuluu system stateen, niin juu, on mahdollista, voidaan backupata, voidaan palauttaa, ja tämä system state kautta Active Directory
soveltuvilla palvelimilla on myöskin osa siitä bare metal backupia. Eli kyllä, onnistuu, voidaan käyttää. Hyvä, nyt meillä on aika täynnä. Mä omasta puolestani kiitän, oli mukava teille näistä asioista jutella. Toivottavasti saitte asioita täältä irti. Ja jos teillä vielä kysymyksiä jäi hampaankoloon, niin tulkaa tänne eteen kysymään. Mä notkun täällä niin kauan kuin kysymyksiä riittää. Kiitoksia.